Kun teidät vihittiin piispaksi, niin ennen varsinaista vihkimistapahtumaa annoitte piispalliset lupaukset. Ja joka haluaa näihin tutustua, niin internetistä nämä löytää hakusanalla ortodoksi piispan lupaukset. Toinen kohta, minkä lupasitte, on aika voimakkaasti ilmaistus. Todetaan, että vielä lupaan muuttumattomina säilyttää katolisen itämaisen ortodoksisen kirkon perinnäistavat, asetukset ja kaikki säännöt. Ja ajatus tässä on tämä muuttumattomana säilyttäminen. Yhteiskunta on koko ajan liikkeessä ja toimintaympäristö kirkolla muuttuu. Miten tämä on mahdollista? Joo, tämä onkin mielenkiintoinen kysymys ja tässä tullaan se tradition niin kuin olemukseen tietyllä tavalla. Mitä on traditio ja mitä on muuttumattomuus? Muuttumattomat arvot ovat, niin kuin mä sanoin, ovat kirkon perimätietoon, traditioon liittyvät tärkeimmät osat. Ne on muuttumattomia, mutta sitten on olemassa niin kuin pienellä teellä kirjoitettua traditiota, joka on ihmisten tuomaa niin kuin tämmöistä asiaa sinne, että ne ei ole niin kuin sen arvoisia, että ne täytyisi säilyttää. Mä puhun nyt vaikka sellaisesta, että jonkun paikka kirkossa siirretään ja sitten saadaanko hepuli, että joku on muuttunut toiseen paikkaan, niin tämä on pyhää traditiota. Että täytyy tuntea se, mikä on oikeasti sitä olennaista, joka ei koskaan voi muuttua ja mikä voi muuttua. Täytyy muistaa, että ei kirkon elämä ole ollut tämmöistä kuin se on tänään palveluksineen ja kaikkineen. Kirkon elämään on sisältynyt erilaisia aikoja, on tullut lisää kerrostumia, jopa liturgiaan on tullut lisää kerrostumia ja uusia osia siihen liturgiseen Johannes liturgiakaavaan esimerkiksi. Että niin kuin muuttumattomuus täytyy myös avata, jotta voitaisiin ymmärtää sitten, että mikä on sitä todellista, joka säilytetään ja jota ei voi muuttaa. Mutta se, että kirkko on tämän maailman suola, joka tässä maailmassa niin kuin tämän pitää yllä tätä maailmaa, niin se on totta. Ja silloin se on jotain muuttumatonta ja siitä pitää meidän niin kuin kiinni. Mutta täytyy avata näitä termejä, että me voitaisiin ymmärtää muuttumattomuus, pysyvyys, traditio, iankaikkisuus ja sitten tarkastella sitä jostain toista niin kuin perspektiivistä. Kirkossa on asioita, jotka voivat muuttua, mutta nämä perinnäisimmät, mitä mainitsin, ne eivät voi koskaan muuttua. Meidän kirkko ei voi avata uskontunnustuksen sisältöä esimerkiksi uudelleen. Me joudumme heti anateemaan. Tässähän muuten myös puhuttiin sitä anateemasta. Anateema niille, jotka tekevät toisin. Eli se on hyvin kovaa tekstiä. Mutta vain pysymällä uskollisesti kirkon perimätiedossa ja tässä oikeassa traditiossa, niin me voimme siirtää sen jalokiven eteenpäin seuraavalle sukupolvelle. Ja sehän on meidän tehtävä, joka ajassa elävien kristittyjen tehtävä. Ja erityisesti piispan tehtävä vaikuttaa, että se jalokivi pysyy kauniina ja puhtaana ja se siirtyy eteenpäin seuraavalle sukupolvelle. Ne on erittäin vaativia asioita, mihin piispa lupautuu, mutta toisaalta hyvin selkeitä tämän työn kannalta. Ei niissä ole mitään minullista kritisoimista tai semmoista, että olisi pitänyt jättää pois, vaan allekirjoitan kaiken sen luonnollisesti, mitä siellä sanottiin. Nostan vielä viimeiseksi tässä kohdan, mikä tuntuu aika kivalta ja samalla myöskin herätti ehkä sellaisia suuria kysymyksiäkin kuulijoissa. Tässä todetaan, että te lupaatte myöskin noudattaa Herran käskyä ja sitten hieman oikuen tässä mutkia, niin lupaatte olla Suomen tasavallalle uskollisia ja hyvä kansalainen. Tämä on ihanasti sanottu. Hyvä kansalainen, lainkuuliainen ja lakia noudattava ja hyvätapainen, hyvätahtoinen. Näinhän se menee. Piispa ei voi ryhtyä niin kuin radikaaliksi eikä radikalisoitua, vaan yhtä lailla kun piispa kunnioittaa kirkollista esivaltaa, se kunnioittaa maallista esivaltaa. Ja se on ihan itsestäänselvyys tämä asia, että se on näin. Ja meillähän on myös Byzantin symbolina kaksoiskotka, joka viittaa niin kuin maalliseen ja kirkolliseen valtaan ja siihen niiden harmoniaan. Ja sehän on se, mitä meidän tulisi niin kuin tietenkin kirkossa myös ylläpitää. Näitä ei voi
tarkastella myöskään toisistaan niin kuin ulkopuolisina. Mutta toisaalta sitten kirkossa on asioita ja niin kuin meidän uskossa semmoisia, jotka joskus voivat vaatia meitä olemaan rohkeita. Puolustaa totuutta esimerkiksi, mutta ei sinäkään voi mennä lain kirjaamme ulkopuolelle, vaan se, että piispan ja kirkon pitää olla myös sen totuuden puolella, vaikka se voi joskus olla vähän hankalaa ja vaikeaa ja tuntua pahalta. Mutta tässä en kehota lain niin kuin rikkomiseen, mutta siinä, että meidän täytyy puolustaa myös sellaisia arvoja, jotka ei. Ja jos maallinen laki muuttuu kovasti, jos ajatellaan vaikka nyt 100, 2, 3, mitä tahansa aikaa eteenpäin, niin sittenhän me tullaan. Me eletään vielä kuitenkin sellaisessa tilanteessa, että Suomen lait on kutakuinkin sopusoinnussa niin kuin evankeliumin ja Raamatun asioiden kanssa kutakuinkin, ei kaikessa, koska nyt me ollaan jo otettu askeleita, vaikka ajatellaan nyt vaikka sitten aborttia tai jotain vastaavaa, armonmurha, tämmöisiä hankalia asioita. Niin kyllä kirkon pitää silloin sanoa se oma ääni, että se ei ole oikein, mutta se ei tarkoita, että ruvetaan lainkuulijaa tekemään siis jotain lakia rikkovia toimenpiteitä, mutta olla se ääni siellä, olla se suola siellä ja täytyy sanoa ja uskaltaa puolustaa totuutta. Se on myös piispan ja kirkon tehtävä. Että periaatteessa lakia noudattava lainkuulijainen, mutta olla samalla rohkea. Jumalan kansa, älä pelkää, on yksi prokimeni, joka on hieno. Ja jos Jumala on meidän kanssa, niin ei meillä ole mitään pelättävää. Korkeasti kiitetty Oulun metropoliitta Elia, mitä haluatte vielä päätteeksi sanoa tämän videon katsojille? Haluan kiittää kaikkia niitä, jotka ovat minun puolesta rukoilleet, meidän kirkon puolesta rukoilleet. Tässä tilanteessa tämä on ollut myös historiallinen hetki meidän kirkolle. Aina kun uusi piispa valitaan ja vihitään, niin se on historiallista. Ja erityisesti nyt tämän Oulun alueella ja pohjoisessa, niin tämä oli ensimmäinen kerta, kun vihittiin piispa ortodoksien kirkkoon. Kiitos siitä tuesta, jonka mä koen, että mä oon saanut. Ja pyydän esirukouksia jatkossa myös kaikilta hiippakunnan ihmisiltä ja kaikilta. Rukoilkaamme toistemme puolesta. Muistakaa rukoilla toistenne puolesta ja sillä tavalla tehdä Jumalan valtakunnan näkyväksi tässä maailmassa. Rukouksen kautta, rakkauden kautta se voi tulla näkyväksi.